Paljon on vettä Pielisjoessa virrannut siitä kun viimeksi on YouTuben puolelle video tullut. Nyt se sitten on tullut. Tää on vähän erilainen aloitusvideo. Ja laitan tähän vähän video sitä oikeasta aloituksesta, nimittäin nyt on viikko aloituksesta eteenpäin. Meillähän meni aloitus niinku itsessään miten meni. Mie yhdistän tähän sitä aloituksesta ja nyt viikon jälkeenpäin vähän, että mitä tässä nyt oikein tapahtuu. Mutta nyt on tämmönen pikkusen sateinen keli. Minun mielestäni oikein hyvä, ei saada liian paljon, tuommoista pientä tuhnua tulla ja pilvinen välistä, kun tänne ajoin nyt kotoa, niin aurinkokin paistoi tuossa, että oikein hyvä pitäisi olla. Mutta en sitten loppupeleissä, mulla oli kyllä kamera päässä aloituksissa, mutta kun tässä nyt on ollut ideana, mulla on ollut kesällä idea ja keväällä oli idea, että pitäisi kuvata videoja, on ollut ideoitakin, että minkälaista videoa kuvaisi ynnä muuta, niin sitten se, että kun mä huomannut, että mä otan itse vähän semmoista niinku tietynlaista kamerapainetta, jos niin voi sanoa. Ja se, että kun mä otan kamerapainetta, niin se ei ole tietenkään hyvä homma siihen, että kun mulla on täällä tämä, joka ottaa sitten vähän erilaista painetta. Ole hyvä. Niin minä totesin sitten, että minä nyt keskityn tässä pääasiassa pelkästään tuon koiran ohjaamiseen ja koiran kouluttamiseen. Että minä olen pitänyt kameraa kyllä päällä, että yrittänyt saada tilanteita kuvattua. Minusta on vähän hassua kuvata niin tänne YouTuben puolelle video, jos en minä sitten erikseen sano mitään tai on vaan niin ihan naama kiinni, niin en ole halunnut sitten niin semmoisia videoita lähteä tekemään. Ei kuulu tyyliin. Niin nyt tulee sitten tämmönen video, missä on koostepätkää vähän aloitukselta ja sitten tältä aamulta. Mä otan Asseen mukaan. Miika meni tonne passia äsken, käveli vähän ennakkoon ja koiran mukaan. Ja mulla nyt olisi tarkoitus se, että minä keskityn pelkästään tuohon koiran ohjaamiseen. Miika saa hoitaa ampumisen, jos lintuja tulee. Minä hoidan sen, että minä pian Asterixin rauhallisena ja tuossa kiinni, kun tuo on vähän hökeile tuo koira. Ja hökeilyllä tarkoitan sitä, että se on kuuma. Ja sitten tulee video tai kommentti, että pitäisi koira olla hallussa paremmin ja pitäisi kouluttaa paremmin ja pitäisi tehdä sitä ja sitä. Niin sen verran minä voin sanoa, että on tuohon jonkun verran käytetty tunteja tuohon koiraan. Ihan perustottelevaisuuteen ja muuhun tämmöiseen, mutta tuo on vaan niin perhanan kuuma. Se on kyllä niin kuuma koira, että ei sitä usko niin kuin vanha Erkkikään. Mutta kyllä mulla on niin kuin kovat toiveet itsellä, että kyllä se vielä rauhoittuu ja on se vähän rauhoittunutkin, että se on hyviä neuvoja. Minä olen tuolla Tuusniemellä Juhan luona käynyt, niin saanut hyviä vinkkejä sieltä ja kasvattaja Harrilta ja kiitoksia vaan vinkkeistä, mitä tässä on tullut. Että kyllä mä tässä niinku pikkuhiljaa edetän, että en minä usko, että mä toivoton tappaus on, mutta ottaa vähän enemmän aikaa kuin mitä minä alun perin kuvittelin, että paljonko tuohon meni. Mutta se on näin ensimmäiseksi koiraksi niin tietysti ihan hyvä, niin eipä hän pääse liian helpolla. Mutta joo, eipä siinä. Me yritetään. Iskikö kamera ujo? Me yritetään Asterixin kanssa tästä nyt lähteä selviytymään tuonne passiin. Katsotaan, että mitä saadaan aikaiseksi. Asterix! Näin! Asterix! Asterix! Istuu. Hei! Istuu!
Asterix! Tänne näin! Tänne näin! Tänne. Irti, irti. Kiitos. Asterix päätti sitten mulle tuotto Miikan ampuman kyykky. Mie sain kyykky. Joo. Kävikö se passista hakemassa sitä? Ei kun tuolta metästä, kun emme löytänyt. Emme viittinyt tuoda pusikkoon lähteä etsimään. Kato, sieltä tulee. Hyvä lento on. Ei nyt tullaan missään. Alex, Alex. Istuu. Istuu. Asterix. Istuu. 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 Nyt tiputa. Ei tarvitse tippu. Tippu, tuossa on. No niin, hei. Istuu. Vähän siellä. No niinhän tuo näkyy. Me ei kato pystynyt kahtamaan yhteen. Hei. Nyt antaa koiran rauhoittua. Hei. Asterix, rauhoituu. Hei. Asterix. Paikka. Hei, nyt. Minne päin se tippuu? Paikka. Tässä joku. Asterix, ei! Asterix, tänne näin! Asterix, tänne näin! Istuu. Nouda. Aha, sieltä. On pikku kunniakierre, eiköhän se kohta tonne. Tuu sulta ohjeita hakemaan, kun ei tuota tee. Tänne. Tänne näin. Asterix, tänne näin. Tänne näin. Istu. Istu. Ammu vaan, nyt on jos tulee kohdalla. Joo, tuli lähempi. Paikka. Hienosti. Hyvä. Hyvä. Hyvä, Asterix. Asterix. Katso. Joo, tapasin nouta. Tuolla. Asterix. Nouda. Asterix. Sieltä niin. No sieltä tulla. Tänne vaan, tänne. Ei! Ei! Kiitos. Kiitos. Tähän tuosta vähän Koiralle. koiralle. Valkki. No niin, näittekö? Tämän takia tämä on jäänyt vähän vähemmälle tämä videoiden teko nyt. Vaatii ihan kaiken keskittymisen ja fokuksen tuo koira. Kun on siis yksinkertaisesti käy vaan niin kuumana. Ja minä en oikein ymmärrä sitä, että kun ei tälle on niinku ammuttu, eikä tää ollut silleen, että se olisi päässyt niin sanotusti ylikuumenevaan, vaan tää on pennusta asti ollut ihan tämmönen kuumaverinen yksilö, että tälle jos vaikka kepi ottaa kätteen ja ruppee, että sitä heittää, niin tää rupeaa siitäkin käymään niin kuumana, että ei tosiikkaan. Sillä on vaan riistaviettiä on sen verran paljon, että pitäisi päästä heti tosi toimii. Se on jännä, kun pentuudesta muut sitten eivät ole ihan käsittääkseni ihan näin kuumia, että tää nyt sattui tää kuumin tapaus tänne, mutta niin kuin tuossa sanoin, niin kotona sisällä rauhallinen, äärimmäisen kiltti. Lasten kanssa niin ei paremmin toimen tulevaa koiraa ole, että tottelee kyllä hyvin. Kyllä se niin kuin tuossakin passissa, niin
se vaan pulppuu vaan. Vähän vinkkuu ja onhan se ärsyttävää ja onhan se tuolla, että mulle tuo pieni vinkuminenkaan nyt ei loppupeleissä sitten haittaa, että jos minä saan vaan sen sillä tavalla, että se pysyy paikalla, että voisin vaikka yksin käydä koiran kanssa tuossa passissa. Että vois keskittyä ihan siihen, että metästäisi ja koira ei siitä sinkkoilisi minnekään ennen kuin sapi luvan, mutta nyt ei ole vielä semmoista luottoa tuohon, että se paikallaan pysyy, että kun joutuu Miika, kun on tuossa vierellä niin ampumassa, niin itse kaksin käsin pitämään koiraa aina välillä kiinni. Kyllä se nyt loppuajasta tuossa vähän rauhoittui ja sen takia me nyt lähdettiin passista pois, tai Asterix lähtee, me vielä hiivin takaisin tuohon, mutta et jäisi semmonen hyvä kokemus tuosta hommasta. Ei voi mitään. Se on vähän tämmöstä tämä koiran koulutus ja kun videota yrittää samaan aikaan tehdä. Oho. Mikäs lintu se sinne lensi? Mielenkiintoista. Mutta joo. Laitetaan Asterix tonne vähän pallauttelemaan ja palataan sitten tonne passiin. Niin ja semmonen homma piti tähän laitan nyt tälle videolle, koska ei tiedä, että milloin sitten seuraava videon taas saa tehtyä, mutta lintukivääriä on tässä miettinyt. Mulla on nyt 308 itselläni ja se on perhana, kun siinä on se takavara-alue on niin pitkä. Niin aika monta tilannetta on jäänyt ampumatta sen takia, että on kahtonut, että ei vaan uskalla. Niin pitkälle menne se luoti siitä, että pakko miettiä, jotta ainakin tälle niin kuin Pohjois-Karjalassa niin välimatkat on loppupeleissä niin lyhyitä aina, että aina tulee joku tie tai talo tai joku tämmönen, niin emme kehtaa latvalintuja semmoisella assella ampua, että kun siinä on riski sitten, että lentää liian etäs se luoti, niin on tämmöistä 17 HMR kahtonut, eli Homeria. Jos jollakin on kokemuksia semmosesta assasta lintuassena, mietin, että olisi hyvä tässä kyyhkypassissa, kun osa noista kyyhkyistä menee justiinsa tuolle niin kuin haulikkomatka ulottumattomille, niin voisi niitä napsia tuohon puuhun ja sitten myös niin kuin mehtäkanalintu hommissa. Mielenkiintoista olisi kuulla, että jos on kokemusta justiinsa tuosta 17 HMRstä, niin laittakehan tuonne kommenttiin alas ja sitten kannattaako katsoa sakolaista vai tikkaa vai CZ:ää vai mikä olisi se semmonen hyvä merkki. Voi olla, että tässä syksypuolella tai talvella tai vuoden sisällä tai vaikka vuoden päästäkin semmonen tulee, mutta jossain vaiheessa se on semmoisen investoitava. No tosta tulee kyyhky, niin nyt me en laske tätä satteen varia. Siellä saat ampua. No tuolla. Ei ollut, mie vaan vähän kiusasin. Haluatko se tulla tänne? Voin me tulla. No, isä opetti mulle, että hirvipassissa mulla on aina hirvimetällä satteenvarren mukana. Mietin, että ei siellä tapahdu mitään. Sitten kun tulee tilanne, niin sitten niin kun nytkin kun ammun viime syksynä se hirvi, niin satteenvarren alla siinä oli. Ja sitten kun näette hirvi tullut, niin laskin satteenvarren maahan ja ammuin hirveä. Varjo takaisin ylös. Niin. For no other song could be worthy of beautiful, wonderful you. Now who could have thought this could happen? Who would have ever believed? Could it be true that someone like you? No, nehän satteen nyt. Nyt ne vois tulla ne kyyhkyt tähän. Tää on näitä aamuja, kun ei pitänyt sattaa. Eihän tänne varsinaisessa raakkaa. Kivahan tässä olla virkeä. Härkähän se on, joka ei vesisatteella kyyhkymetellä istuu. No se on ihan. No niin. Tää on se täällä tavalla. Niin. Kato. No. Ei tämä ei oo. Tuolla tulee lisää. Tuolla.
En näe yhtä. On kaukana. Tuolta tulee, kato, oikealle. Hei, tuolta tulee. Hei, tule! Eikö tuon närhi, saakeli. Oli 2 siellä. Kato. Oli. Häitsi. Mitä ihmettä, miksi noin teit? No kun se tuli tähän. Mut olisit sanonut, että tuossa on nimesi No en minä vielä, että se oli närhi. Kyyhkyhän se oli. Niin olikin. Miten minä ajattelin, että närhi tulee? Mitä ihmettä? Minä Kaveri sit säikkätti kyyhkyn pois. Kusikkoja. Kakkaa. Melkein. No niin, tämä reissu oli tämmönen. Joka kerta sitä vähän aina jotakin tulee ja kiitoksia jos oot tänne asti kestänyt videon parissa, niin eipä kuule mulle muuta tähän hättä nyt on, mutta sen verran pitää sanoa, että videoita vielä tulee tässä syksyn mittaan toivottavasti useampi kappale. Niitä tulee epäsäännöllisesti niin kuin tähänkin asti, niin pistähän kanava tilaukseen ja kellosta ilmoitukset päälle, niin näet sitten kun tullut. Eipäs. Aleksi mieleen, että johtako sun videoiden julkaisutahti pielisyä virtausnopeudesta? niin vesiä on ollut matalalla, niin ehkä se on virrannut sitten pikkusen hittammin se vesi. Se voi olla, että se johtuu siitä. Toivottavasti ei virta yhtä hittaasti nyt seuraavan videon. Teipä siinä. Se on moro! Hyvä Aleksi. Beautiful, wonderful you. Now who could have thought this could happen? Who would have ever believed? Could it be true that someone like you could fall for someone? Now I'll smile, happy as ever, no longer lonely or blue. For I have been kissed by an angel, beautiful, beautiful, wonderful you.